Huomenta kaikki. Huomenta. Otetaanpas täältä esiin, kun mä oon tänne puhelimen muistiin kirjoittanut, mitä mä meinasin puhua. Mutta rukkoillaan tähän alkuun. Niin. Kiitos rakas taivaallinen Isä, että me saadaan sun poikasi Jeesuksen Kristuksen veren kautta tulla sun kasvojen eteen tässäkin perjantai-aamuna, Herra, tällä porukalla. Kiitos Herra, että sä oot antanut mulle jotain sanottavaa. Ja Herra, avaa meidän kaikkien sydämet vastaanottamaan siitä jotakin. Herra, että siitä voisi joku asia jäädä puhuttelemaan jokaisen mieltä, jokaisen sydäntä, Herra. Kiitos Herra, että sä siunaat meidän elintarvikejakohetken muutenkin ja siunaat nuo pussit ja siunaat ton kahvihetken sitten tämän jälkeen. Isä Jeesuksen nimessä. Aamen. Mulla tuli eilen illalla mieleen, mä kävin ulkona. En tiedä minkä takia katselin sitten taivaalle. Ajattelin, että varmaan sen verran viileitä, että jos siellä vaikka tähtiä näkyisi, ja näkyyhän niitä. Ja mulla mieleen nousi yksi Raamatun paikka. Se on mua ennenkin puhutellut ja se on aika ajoin melko rakas paikka Raamatusta. Se on kuningas Daavidin kirjoittamasta psalmista. Liittyy näihin tähtiin ja näihin. Psalmista 8. Kun minä katselen sinun taivastasi, sinun sormiesi tekoa, kuuta ja tähtiä, jotka sinä olet luonut, niin mikä on ihminen, että sinä häntä muistat, tai ihmislapsi, että pidät hänestä huolen. Et erityisesti tämä lause, mikä minua monesti puhuttelee. Niin mikä on ihminen, että sinä häntä muistat? Tai ihmislapsi, että pidät hänestä huolen. Mietitäänpä hetki ihan tätä maailmankaikkeuden suuruutta, mitä kaikkea Jumala on oikeasti luonut. Meille kerrotaan siellä Raamatun ihan alussa, ensimmäisessä Mooseksen kirjan ensimmäisessä luvussa, että mitä kaikkea Jumala loi 7 päivän aikana. Tai 7 päivänä lepäsi, mutta 6 päivänä. Ensimmäisenä päivänä Jumala loi valkeuden ja erotti valkeuden pimeydestä, eli Jumala loi päivän ja yön. Toisena päivänä Jumala loi taivaan vahvuuden tai taivaan avaruuden erottamaan vedet, jotka on taivaan vahvuuden päällä, niistä vesistä, jotka on taivaan vahvuuden alla. Kolmantena päivänä Jumala loi kuivan maan ja meren, kasvit, ruohot ja hedelmäpuita, jotka tuottaa hedelmää. Neljäntenä päivänä Jumala loi valot erottamaan päivän yöstä ja osoittamaan merkeiksi meille aikoja, päiviä ja vuosia. Eli Jumala loi auringon, kuun ja tähdet. Viidentenä päivänä Jumala loi veden elävät olennot ja taivaan linnut ja suuret merieläimet. Kuudentena päivänä Jumala loi maan elävät olennot, esimerkiksi karjaeläimet ja metsäeläimet. Ja vielä lisäksi 6. päivänä Jumala loi ihmisen omaksi kuvakseen, Jumalan kaltaiseksi, vallitsemaan kaikkea sitä, mitä Jumala oli luonut ennen ihmistä ja pitämään huolta tästä maasta. Ajattele, tämän kaiken Jumala on luonut. Kaiken näkyvän, kaiken näkymättömän. Niin minunkin mielestä jo alussa, mitä luin siitä psalmista, minkä Israelin kuningas Daavid
myös ihmetteli, se on oikea ihme. Mikä on ihminen, että sinä häntä muistat? Tämän kaiken muun keskellä, kaiken suuruuden keskellä, mitä Jumala oikeasti on luonut. Ja meille kerrotaan Raamatussa monessa kohtaa siitä, miten Jumala huolehtii meistä ihmisistä. Jumalalla on kaikki langat käsissä. Sanotaanhan meille esimerkkinä Raamatussa, että ei hiuskarvakaan meidän päästä putoa Jumalan tietämättä eikä joudu hukkaan. Jumala pitää lukua jopa meidän pään hiuksista. Miten hän ei pitäisi huolta meidän jokapäiväisestä tarpeesta. Mä en tiedä, kuinka moni teistä oli maanantaina helluntaiseurakunnan elintarvikejaossa. Siellä meidän piti laittaa silmät kiinni ja hartauden pitäjä kysyi sitten siinä, kun me oltiin kaikki silmät kiinni, että kuinka moni on joskus rukoillut Jumalaa. Ja sitten ymmärsin siitä, miten tämä hartauden pitäjä sitten sen jälkeen jatkoi, että aika moni on rukoillut Jumalaa jossakin elämäntilanteessa, jossakin vaiheessa elämää. Ja se, mitä mä seuraavaksi haluan sanoa, niin mä en halua millään tavalla väheksyä ketään. Mä en halua millään tavalla väheksyä sitä, että me ollaan rukoiltu Jumalaa avun hetkenä tai ehkä jossain muussa tilanteessa. No yleensä me rukoillaan Jumalaa, kun meillä on joku suuri hätä tai tarve elämässä. Mutta kuinka usein käy niin, että me rukoillaan silloin, kun me tarvitaan Jumalalta jotakin, mutta jatketaankin sen jälkeen elämää oikeastaan välittämättä sen kummemmin Jumalasta ollenkaan. Mutta tiedätkö, että Jumala haluaa jotain vielä paljon enemmän kuin meiltä rukouksen silloin tällöin, kun me tarvitaan apua. Jumala haluaa suhteen meidän kanssa. Hän haluaa yhteyden meihin. Ja kun se yhteys meni poikki syntiin lankeemuksessa, sen takia Jumala lähetti oman ainoan poikansa Jeesuksen Kristuksen tänne maan päälle. Jeesus eli täydellisen elämän 33 vuoden ajan tällä maan päällä. Mä kuulin yhden ihmisen justiin selittävän tästä, että miten Jeesus pystyi elämään täydellisen elämän 33 vuotta, kun hyvä, että itse pystyy elämään 33 sekuntia ilman syntiä. Koska me ollaan syntisiä ja me tehdään syntiä. Me tehdään koko ajan syntiä tavalla tai toisella. Mutta Jeesus ei tehnyt syntiä koko elämänsä aikana. Sitten sen jälkeen Jeesus joutui kärsimään, tai hän suostui kärsimään sen hirvittävän, tuskallisen ristin kuolema, jota me ei oikeasti osata edes kuvitella, miten kauhea se on ollut. Ja se rangaistus, mikä olisi oikeasti kuulunut minulle ja sinulle, sen Jeesus kärsi meidän jokaisen puolesta. Sen takia, että Jeesuksessa ja hänen kauttaan me päästäisiin elämään yhteydessä Isän Jumalaan. Niin mikä on ihminen, että sinä häntä muistat? Tämä sama Jeesus, mistä mä just sanoin, Jumalan ainoa poika, joka kuoli ristillä minunkin syntien tähden. Hän nousi 3. päivänä kuolleista. Nousi taivaaseen, Isän Jumalan luokse. Ja Jeesus elää tänäkin päivänä. Tämä sama Jeesus, Jeesus Kristus, Jeesus Nasaretilainen, hänellä on monta nimeä. Hän on ainakin minun Herrani, minun syntieni vapahtaja, mun elämän pelastaja. Mutta samalla lailla kun hän nousi taivaaseen, niin hän tulee vielä takaisin. Jeesus tulee takaisin tänne maailmaan hakemaan omansa pois. Ja jos yhtään olet seurannut tätä maailman menoa
ja näitä ajan merkkejä, niin kyllähän me ihan selkeästi lopun aikoja eletään. Jeesuksen takaisin tulo on oikeasti tosi lähellä. Lähempänä kuin me voidaan varmaan edes arvata. Jeesus tulee hakemaan omansa. Kaikki, jotka on häneen laittanut turvansa, ne pääsee taivaaseen. Sä saatat tässäkin ajatella, että no eikö tästä Jeesuksen takaisin tulosta ole puhuttu jo kymmeniä vuosia. Ja varmasti on puhuttu. On puhuttu pitkään. Mutta meille uskoville on kuitenkin annettu se tehtävä, että meidän tulee kertoa Jeesuksesta. Siitä, mitä Jeesus teki. Syntien sovituksesta. Siitä, miten me voidaan pelastua ja päästä yhteyteen Jumalan kanssa. Niin eikö meidän tehtävä jäisi vajavaiseksi ja vajavaisesti täytetyksi, jos me ei kerrottaisi myös siitä, että Jeesus tulee pian. Hän tulee pian noutamaan omansa. Ja mä sanon vaan sulle, että ystävä, jos sä oot jaksanut kuunnella tämän sanan, mikä mun mieleen on noussut, niin ota nämä sanat sun mietintään. Ja anna elämäsi Jeesuksen käsiin vielä, kun armon aikaa on jäljellä. Raamatussa sanotaan niinkin, että tänään on pelastuksen päivä. Vielä on pelastuksen päivä meillä, jotka täällä maailmassa eletään. Me ei voida tietää, eletäänkö me siihen asti, kun Jeesus tulee hakemaan omansa. Mutta se me tiedetään, että meidän aika täällä joka tapauksessa on rajallinen. Ja se päätös, seuraanko Jeesusta, otanko Jeesuksen Herraksi vai en omaa elämääni, se on tehtävä täällä maan päällä vielä kun me täällä eletään. Ei meistä kukaan voi tietää, milloin meidän aika on täältä lähteä itse kumpi. Toiset saa elää iäkkääksi, toiset lähtee nuorena. Jumala tietää. Anna sinäkin sun elämä Jumalan käsiin. Amen. Sitten otan vettä. Ehkä tää ääni kestää yhden laulun. Mä oon laulanut tän täällä varmaan montakin kertaa, mutta tää oli semmonen laulu, mikä taas mun mielelle nousi ja mä taas sen sitten laulan. Tää on tää, joka korkeimman suojassa istuu. Joka korkeimman suojassa istuu, kaikki valtian varjossa yöpyy. Sano hän, Herra on minun linnani, turvapaikka ja Jumalani. Sinut päästää hän pois Paulasta. Sulillansa hän sua suojelee. Alla siipiensä olet turvassa. Kilpi on uskollisuutensa. Tahdon asustaa Herran suojaamana, hänen luonaan mun sieluni on turvassa. Pelko pois pakenee, sydän rauhan jo saa, käsi Herran kun mua suojelee. Et hän pelkää sää yön kauhuja.
Jalat kaatukon vaan sinun sivultasi, ei se järkyttää voi rauhasi. Tahdon ain asustaa Herran suojaamana, hänen luonaan mun sieluni on turvassa. Pelko pois pakenee, sydän rauhan jo saa. Käsi Herran kun mua suojelee. Enkelvartio käy teilläsi, ettei jalkasi loukkaantuisi. Kädet rakkaat kantavat suojaten yli kuilujen vaarallisten. Tahdon ain asustaa Herran suojaamana, hänen luonaan mun sieluni on turvassa. Pelko pois pakenee.